että yksi heittotilanteen muuttaa voi. Kun 12-kiloinen hauki siiman päässä karkeloi. Mä oon teiltä seuraajilta kysellyt, että ketä te toivoisitte näkevänä vieraana tässä Villi ja Vapa-sarjassa. Ja yksi nimi on noussut ylivoimaisesti eniten esille. Ja nyt kävi niin, että kaikkien todennäköisyyksien vastaisesti ja itsellekin suurena yllätyksenä mä onnistuin vastaamaan tähän toiveeseen. Eli tän jakson vieraana on, jos ei nyt Suomen tunnetuin retkeilijä ja kalastaja, niin ei kovin kaukana siitä, eli Mikko Peltsi-Peltola. Ihan mahtavaa, että löysit aikaa tulla mukaan tähän projektiin. Sä kutsuit mut tänne etelään tekemään jotain sellaista, mitä mä en varsinaisesti ole koskaan tehnyt. Eli mä tuun tänään olemaan todellinen aloittelija, mutta missä me ollaan ja minkälainen suunnitelma meillä on tälle retkelle? Me ollaan nyt Loviisassa ja täällä on tämmönen pieni merenlahti, missä pitäisi olla erikokoisia haukia ja niitä lähdetään nyt kelluntarenkaalla ja perholla koittaa. Villi ja Vapa-sarjassa teen kalaretkiä eri vieraiden kanssa retkikohteiden vaihdellessa Etelä-Suomen erävesiltä aina pohjoisen jylhiin tunturimaisemiin saakka. Sarjaa lähtivät mahdollistamaan ottipeleistä ja välinepuolesta huolehtivat Rapala ja Finlandia Uistin, laadukkaista kalastusvaatteista ja varusteista tunnettu Grundens sekä Suomen vapaa-ajan kalastajat, jolta kuullaan jokaisessa jaksossa teemaan liittyvä tietoisku. Näistä kalaretkistä syntyi Villi ja Vapa-sarjan toinen kausi. Tervetuloa mukaan seikkailuun! Mitkä on tämän päivän ottipelejä? Onko mitään visiota? Ei ole mitään visiota. Tämä sääkin vaihtelee, että yhdessä kohtaa oli pilvistä ja sitten tuli aurinkoista ja onneksi sentään jonkun verran tuulee. Mulla ei ole oikeastaan mitään uskomuksia mihinkään. Mä rupean tästä testailemaan. Tietysti musta on aina toimiva väri. Mutta sitten jos se ei mustaan ota, niin sitten se ottaa johonkin muuhun. Mä vaihtelen niitä sopivin välein ja katsotaan mihin puree. Kun tulee se tietty aika päivästä, niin kyllä se hauki johonkin puree. Se, että kuinka pienet nyanssit siinä itse perhossa nyt on, niin onko sillä nyt loppujen lopuksi sitten niin väliä? Syksyssä kun ollaan, niin päivät ei ole enää niin kauhean pitkä ja tämmöisen kuvausreisun puitteissa 3 tuntia ensin kuvaillaan kaikkea tässä rannassa ennen kuin päästään kalaan. Että vaikka aikaisin ollaan liikkeellä, niin meidän kuvauspäivä ei ole ihan loputtoman pitkä. Ei ole, kyllä tässä olisi hätäisempi kaveri jo vähän hermostunut tähän kaikkeen säätämiseen, mutta mä olen tottunut ja tietysti tässä kun on kokemusta karttunut, niin ei ole enää semmoinen tulipalokiire tonne vesille, että kyllä ne hauet, jos ne siellä on, niin ne jossain kohtaa ottaa, jos on ottaakseen, että mennään rauhassa vähän niin kuin perhokalastukseen kuuluu, katsotaan vähän kivien alta, että mitä kalat on syönyt ja ei vainiskaan rauhassa vaan ja nautiskellaan vesistä, niin eiköhän se palkintokin sieltä sitten jossain kohtaa tuu. Saakos tämän ammeen jo työntää vesi? No mennään vain. Siitä on aika monta vuotta, kun meikäläinen on viimeksi kelluntarenkaaseen istunut. Ja koskaan ei ole haukiperhovapa ollut kädessä. Kamatkin on lainassa.
Ihan komea tämmönen sisäpussilahti. Joo. Toivotaan, että keli ei ole liian hieno kalastuksellisesti, mutta kyllä tästä ainakin vähän tuulee. Niin, joo, se tuuli on kyllä hyvä, mutta tietysti tää aurinko on monesti myrkkyä. No niin, katsotaan, nyt tästä tulee mun ensimmäinen hauki. Perho, hei. Se on vähän hassu, kun se on se iso perho ja vähän tönkkö vapaa. Se aluksi voi vähän hetken kestää, että se siihen oppii. Tälleen vaan strippailee vapaamuotoisesti. Ja aika rauhassa saat viileä vesi, niin tai no eihän tää vielä kyllä mitään viileitä vettä edes oo, että on Herran Jumala kuuma. Mut se on aika kiva tässä, kun on suora siima ja semmonen isompi pötkö iskee, niin se kyllä tuntee koko kehossa. Joo. Oho, tuolla mulahti ihan kunnolla. Tuolla niinku ihan sisässä. Ei pysty heittämään, mutta ei ollut ihan pikkukala. Täällä on siis joku hauki olemassa. Joo, on siellä niitä. Eka tärppi. Läks. Ai vähän tuntumaan, että miltä se tuntuu sitten. Joo. Miltä se tuntuu? Kyllä se ihan hyvältä tuntuu. Miten ei nyt vielä tärppää? Meillä on nyt selvästi tämmönen työjako, että mä kalastan täällä ulompana ja Peltsi pureutuu tonne sisäpusseihin. Yhtä tehotonta tai yhtä tehokasta on toistaiseksi ollut molemmilla. Siinä kävi. Okei. Perhosta vai menikö ohi vaan? Ei kun ihan tuossa toisaalla just siitä mistä mä tulin ohi äsken. Okei. Hehehe. Tuolla kaislikossa niitä kaloja näyttäisi olevan, mutta on sen verran vesikasvia ja korkea toi heinä, niin siellä on aika hankala perholla kalastaa. Tulee enemmän kirosanoja kuin hyviä heittoja. Mutta ehkä ne jossain kohtaa tulee tänne ulkopuolelle ne kalat, niin ne olisi tavoitettavissa. Mutta on tää kuulkaa ihanaa. On se keskimäärin tämmöisellä miedolla tuulella ja auringonpaisteella kivempi täällä olla kuin järkyttävässä räntesateessa. Kumpi on sitten kalojen kanssa tehokkaampi, niin en tiedä. Ja onko sillä nyt niin väliä? Aika räikeä, mutta räikeä on kelikin. Kala ei pääs, vitsi. Oli varmaan vähän huono vastaisku, kun eikö se pitäisi vetää siimalla. Niin, kyllä joo, nimenomaan. Nostin vapaa.
Mutta oli kuitenkin heti tässä uudessa perhovalinnassa kalakontakti. Joo. Mikä on sun suurin perhohauki? Tai hauki ylipäänsä, mutta perhohauki kiinnostaa nyt erityisesti. No ei ole perholla 10 mennyt vielä rikki. Semmosia melkein 10 on tullut muutama, mutta ei niitä ole toki punnittu, mutta silmämääräisesti on kyllä jäänyt alle. Et 9 jotain. Niinhän se useimmiten on. Niin. Periaatteessa taitaa kyllä useimmiten olla, että se on just karvaa yli 10, mutta... Niin. Ja sitten en ole varmaan 11, ei ole varmaan sit virvelillä 11 kiloa mennyt rikki, että sen mä oon taas niitä punnittu, että pari semmoista 10 kalaa on saanut ainakin, mutta ei ole varmaan kyllä 11 rikkoutunut. Joo. Että kyllä tässä vielä sarkaa on. Se on kyllä varmaan ihan päräyttävä kokemus, kun perhoa täräyttää 10 kala. On. Tai minähän en tiedä, mutta 9 tiedän. Niin, kyllä sen pystyy siitä päättelemään. Niin. Kyllä se aika kovaa ja painavasti lyö. Välitauko. Kahvia ja pullaa. Glögi kausi korkattu. Itse asiassa ei ollut kahvia eikä pullaa, vaan on glögiä ja koulan laku. Joo. Sillä tää homma selittyy. Mitään ei tuu. Eihän tää sää nyt oo hirveästi meidän puolella, et eihän sitä nyt haukea tämmöisellä kelillä kuuluisi tullakaan. Joo, hyvä kuvauskeli ja hyvät puitteet, mutta niin. Kalastuksellisesti haastava. Ei noissa sisälahdissa tee mitään, se on ihan kirkasta toi vesi ja tyyntä, niin kyllä se tuolta tuulesta on haettava. Mut kyllä tossa Kaislikossa välillä mulina käy, että kyllä täällä nyt kaloja on. Joo, ei tää tyhjä lahtia. Ei. Tiedätkö muuten, miksi en kysynyt sua vielä ykköskaudelle mukaan? No. Mä en ole kaikkia sun ohjelmien jaksoja kattonut, mutta yleensä jos mä katon jotain, niin siinä aika pian niin näkyy joko sun tai vieraan paljon takapuoli. Joo. Ja se sitten oli jotenkin luotaan työntävä tekijä. No ei varsinaisesti, mutta mun piti henkisesti niin hakea, henkisesti valmistautua ja hakea sellaista rohkeutta siihen, että sisältövaroitus katsojillekin, että tässä voi ihan minä hetkenä hyvänsä, niin jommankumman meistä niin paljon takapuoli pilahtaa ruutuun. Mulla on ainakin nyt niin paljon päällä ja ne on tiukasti se iho täällä kuivapuvun alla, että tänään ei kyllä vilautella, ellei tähän kuvausreissuun liity saunailtaa. No siis osittainhan tää oli syksyllä, että tää kuvausreissu just sitä varten, että tässä vältettäisiin paljaan pinnan esittelyt. Muutenhan tässä oltaisiin ihan Aatamin asussa. Mä oon muuten kerran tuolta Lapista meinannut saada lohen täysin alasti. 3. loikalla se irtos. Oli siis 30 astetta lämmintä. Ja olin alasti kivellä ja sain lohen tarttumaan. Ja mua harmittaa erityisen paljon, koska kuinka moni on saanut alasti lohen? Laita kommentti videon lisätietoihin. Se on vielä aika paljon kovempi kuin meidän reissulla, kun saatiin semmoinen plus 50 harjuksia alasti tai pari kaveria, mutta se ei ole ihan samassa kategoriassa on vielä. Plus 50 harri alasti on kyllä kova, myönnetään. Pitäisikö laittaa pieni klippi tähän kohtaan siitä väsytyksestä? Tässä pieni muisto. Tänään on vaatteet päällä, mutta liikaa on vaatetta. Nyt 12.2, 10 puokkia. Sitten toi karvanalle, yksi karvanalle 10. Ei se ole kuin heittää vaan. Niin. Ei ilmeisesti vielä tällä heitolla. Laitanko kameran pois vai meinaatko ottaa? Laita vaan, ei tästä kyllä nyt tuu. Selvä. Hei. Tämän sarjan nimi on Villi ja Vapa, mikä viittaa siihen, että ollaan vähän niin kuin villinä luonnossa, mutta siinä on kuitenkin se kalastuselementti mukana, eli vapa. Koet sä olevas enemmän luonnossa liikkuja vai kalastaja?
Mä oon varmaan pikkusen enemmän luonnossa liikkuja, sanotaan 60-40. Et luonnossa tulee vietettyä paljon aikaa, mutta aika pieni osa siitä menee kuitenkin kalastukseen. Tää on nyt tällainen hyvin avoin kysymys ja saat vastatakin sen mukaan, että mitä tulee, niin kuin millä kärjellä haluat vastata. Onko kalan koolla väliä? Kyllä kalan koolla on väliä paljonkin. Silloin kun haluaa ruokakalaa, niin tähtään tietyn tyyppisiin hauen osalta esimerkiksi semmoisiin 2-3 kilosiin. Ja sitten jos haluaa taas suuria tunteita, niin sitten ehkä havittelee semmoista yli metristä haukea. Niiden kalastusmetodit ainakin omalla kohdalla on aika lailla suurin piirtein samoja. Ehkä sitä pienempää sitten vähän kesämmällä ja isompaa sitten vähän viileämpään veteen, mutta on sillä väliä. Ja sitten onhan meillä tietysti nuo alamitat ja yksi ylämittakin tuossa kalastuslaissa, että kyllä se merkitsee. Ja sitten moni kalastaja on omaksunut hienon piirteen, että päästetään myös niitä jättiläisiä pois ja otetaan ruokakalaa siitä välimitan koosta, niin kyllä sillä iso merkitys on. Mulla on kala. Tuossa rauhallisessa vedossa. Ensimmäinen, en tiedä, kai tää lasketaan, kun Lasketaan. mä tässä potkuttelin ja uistelin vähän niinku. Siellä on se meidän ruokakala nyt. Niin. Aikamoinen. Vieraskoreena tässä. No niin, sitten vielä, että miten tää operoidaan tästä. Come on! Se tuntui vähän niinku vahingolta ja sitähän se olikin, mutta... Sitähän puhutaan hauenkalastuksessa tällaisista puhelinkaloista, että veneessä aina kun puhelu tulee ja jätetään se viehe siihen 2 metrin päähän lillumaan, niin sieltä se sitten. Sehän on vallan hyvä. Joo, sehän varmaan otetaan, niin se voi ensin varmaan napauttaa. Niin joo, se ei ole nimittäin sanottua, että noita tulee useita. Joo. Niin 100 kertaa se, että aina ei oteta vielä tätä, että kyllähän näitä tulee. Mun ensimmäinen perhohauki. Tai ei ensimmäinen perhohauki, mutta ensimmäinen silloin kun yritin haukea. Niin. On niitä tullut taimenen kalastuksen sivuosuminen. Joo. Mikäs väri sul nyt siellä on? Mä vaihoin tämmösen niinku, mikä tää olisi tämmönen Saksan lippu. Joo. Tässä kävi just niin kuin mä ajattelin, että perho vaihtuu sitten kun kaveri saa kalan. Nyt laitoin tällaisen vihreä-oranssikeltaisen, vähän pienemmän ehkä. Niin yksi tapahtuma on tullut. Ja nyt mä sitten heitän tällä hamaan tappiin saakka. No en ihan. Vasta tullut. Mikä on meidän väliraportti? Väliraportti on se, että hyvin menee. Maha on täynnä. Kaloja on näkynyt, mutta ei omassa siimassa. Eli toiveikas. Ei tää nyt ole varsinaisesti tällä kelillä ollut vielä mikään yllätys, että me ei olla kumpikin saatu 10 haukea. Tai edes 2. Mutta tässähän on se hauska puoli, että yksi heitto voi muuttaa tunnelman täysin. Jos perhoon tarttuu vaikka ruumis. Kala ei nyt ainakaan liian helpolla näytä olevan otillaan, että tuolla jossain välillä rannassa jotain polskahdellut, mutta muuten ei ole havaintoja. Paitsi toi mun yksi vähän niin kuin vahingossa vetoistellen saatu hauki, mutta yhtä kaikki niin mun avaus perho hauki
Ensinnäkin mullahan ei ollut siis omaa kelluntarengasta eikä haukiperhosettiä, niin Kamat lainas kelluntarenkaan sekä haukiperhosetin, niin lainas Ronkaisen Ilari, et sinne päin kiitos. Ja sitten Kiiskin Juhana vielä sitas mulle muutaman haukiperhon tälle reissulle. Niin pääsin ylipäänsä kalaan tällä retkellä. Mä oon ite niinku voiton puolella. Että loppupaineet on peltsillä, että mä keskityn kuvaamiseen loppuun. Noniin, sieltä. Noniin, siellä on kala kiinni. Onnistuuhan se vihdoin. Joo. Jaa, siellä on Petsilläkin päivän ensimmäinen kiinni. No saman kokoinen kuin su. Pannaan tämä kasvamaan. Joo. Tuon näköinen. Oho. Juhu. Pitikö nyt tulla se riemun kiljahdus? Ei ollut pakko, se oli vähän fiiliksen mukaan. No onhan se nyt hienoa, kun kerrankin tärähti. Ja kyllä kelluntarenkaasta tää kuvaaminen kaikkein helpointa. Kyllä se taisi siihen videolle tulla. No kyllä jännä, kun tossakin pitkään tämmöstä samaa suoraa nakkaa sitten yhtäkkiä vaan. Peltsi meni taas tutkii tollaista sisätaskua. Toivottavasti sille sieltä osuisi joku. Taitaa olla kalat piilossa. Tai ainakin kuonot kiinni. Ja piilossa. Se on pahinta. Jos on kuono kiinni, mutta ei piilossa, niin joskus se kuitenkin sitten ärsyyntyy, jos se perho tulee siihen kuono eteen. Mutta jos se on kuono kiinni ja piilossa, niin että se ei edes aio syödä, eikä sitä edes näe tai havainnoi. Nyt sitä ei kyllä saa. Ja nyt on ehkä sellainen. Mutta yksi heittotilanteen muuttaa voi. Kun 12-kiloinen hauki siiman päässä karkeloi. Tämänkertaisessa tietoiskussa puhutaan vapautettavan hauen käsittelystä. Mitä tulisi ottaa huomioon silloin, kun kala halutaan mitata ja ehkä kuvatakin ennen vapautusta? No, jos väsytys on jostain syystä kestänyt pitkään, esimerkiksi jos vaikka ollaan oltu ahventa kalastamassa ja meillä on ottanut iso hauki kiinni, se saadaan haaviin, niin on hyvä antaa sen palautua siellä haavissa, koska sillä on syntynyt happivelkaa siinä väsytyksen aikana. Kun se saa siellä haavissa palautua, niin se kestää sen jälkeen paremmin dokumentointia, kuten valokuvausta. Jos kalan väsytys kestää esimerkiksi 2 minuuttia, koukun irrottaminen 30 sekuntia, mittaus 30 sekuntia ja valokuvaus 30 sekuntia, tulee tästä yhteensä 3,5 minuuttia, mikä on kyllä pitkä aika happivelkaa. Jos kala laskee välillä haavin tai kehtoon lepäämään, niin 2 osaan jaettuna kala kestää sen huomattavasti paremmin. No onko jotain erityistä, mitä kalastuksessa ja käsittelyssä tulee ottaa huomioon silloin, kun kalastetaan kelluntarenkaasta? No, kelluntarenkaasta haukea kalastaessa harvemmin on mukana haavia. Sen tilalle pitää ottaa säkki tai kehto, johon sen hauen voi laittaa toipumaan ennen sen dokumentointia.
Ei, siellä kävi kala. Ei vitsi, just missasin. Just sammutin kameran, kun... Joo, semmonen parin vedon pieni tup, tup, tup. Joo, ei tänään niin paljon näitä tärppejä ollut, että jos vielä videolle sattuisi tulee ihan tähän kameraan, niin Niin, se olisi aika onnenkantamaa. ei se uudestaan ota enää. Kyllä nämä on niin ujolla päällä nyt, että... Täältä päivän suurin. Lasketaan. On. Aivan tämmönen pikkunen hauki. Niin sanottu kurkku. Pitäisikö tehdä nyt niin, että lähdettäisiin lipumaan tonne lähtöpaikalle ja sinne on siis kilsa suunnilleen. Ja jos silloin on vielä virtaa, niin sitten se yksi Lahden pohjukka, missä aamulla oli niitä kalatapahtumia, niin kävisi vielä sen. Ja sitten lähtisi kotio. Kuulostaa suunnitelmalta. Eikö se ole hyvä? Ei ainakaan tule luovutettua liian. Ei luovuttaminen liian aikaisin on se on tyhmyyttä, mutta sitten toisaalta taas, kun nyt on niin vähän ollut tätä tapahtumaa, niin ei ihan jaksaisi sinne pilkkopimeeseenkään asti vetää. Joo, se kuulostaa hyvältä kompromissilta. Niin, jää niinku kiva maku siitä, eikä semmonen, että teuhtonut pimeästä pimeeseen ja mitään ei ole tullut, niin se vähän jotenkin tuntuu sitten niinku liialta. Ja kerätään toisaalta sitten vielä kuvata valossa se metrinen, joka me saadaan siitä. Juuri näin, sieltä viimeisestä paikasta. 1,4 m, 104 senttiä. Mulla on 1,8 m. Joo, mä kernaasti luovutan sulle muutaman sentin isomman, se olisi hienoa. Kyllä mä pystyn tän puoli kiloa syömään päivän aikana ihan hyvin. Täydellisiä heittoja just oikeilla perhoilla. Ja... Kala kiinni! Nyt oli kyllä pisin hiljaisin väli mitä on ollut. Niin jo. Samaa kaliberia. Vielä tai tommonen. Onko niinku tommonen mikä maustekurkku, mikä se on? Niin. No tää on nyt tommonen maustekurkku on ihan hyvä. No niin, se lähti. Miten se yhtäkkiä sitten kaikkien näiden heittojen jälkeen otti? Kaikkien täydellisesti asemoitujen heittojen jälkeen niin yhtäkkiä. Tää on oikein ihmeessä, että hetkinen, nyt tuolla joku nyki. Käsittämätön. Nyt alkoi jäätävä iltasyö. Mä sanon, että alkoi jäätävä iltasyönti heti perään toinen. Kerkesin näpäyttää. Onneton. Ei tainnut olla vielä se 1,4 m. Ei ollut vielä tää kyllä se. Miten voi kahdella peräkkäisellä heitolla sitten kaikkien näiden tuntien jälkeen? On outoa. Mikä on sellainen asia, joka sun mielestä kaipaisi erityisesti parannusta suomalaisessa kalastuksessa tai kalastuspolitiikassa?
No kalastuspolitiikassa kaipaisi parannusta musta ehdottomasti vähän semmoiset nopeammat ja rohkeammat ratkaisut. Tänä vuonna on esimerkiksi toi lohen tilanne riistäytynyt ihan todella huonoksi. On se sitä ollut useita vuosia, mutta nyt se oikein konkretisoituu, miten huonosti lohella menee, kun ei niitä taho jokiin riittää kutemaan ollenkaan. Niin kyllä nyt pitäisi tehdä radikaaleja päätöksiä ja laittaa lohen kalastus kiinni kokonaan. Et kukaan ei kalasta lohta ennen kuin sitä on riittävästi. Tämmöinen niin kuin rohkeus ja nopeus, mä tiedän, että tommonenkin ratkaisu niin varmasti olisi kipeä monelle, mutta ne pitäisi tehdä, koska ne kalakannat ei kyllä parane sillä, että niitä kalastetaan vaan lisää ja lisää. Ja sitten toi iso uhka kalastukselle on kyllä meidän huono veden laatu ja padot. Et patoja nurin silloin, jos niiden sähköntuotanto ei ole merkittävää, ja sitten kalateitä pitäisi saada noihin isompiin voimaloihin kyllä ihan kunnolla. Ja sitten veden laatua puhtaammaksi ennallistamalla noita metsäojituksen jälkiä ja siten, että semmoista niin kuin ravinnepitoista vettä ei pääsisi valumaan jokivesiin niin paljon. Sama koskee maataloutta, että siellä on edelleen sitä vesistöjen kuormitusongelmaa, mikä pitäisi kyllä ehkäistä. Jos kiinnostaa katsoa toi Peltsin haastattelu kokonaisuudessaan, niin se löytyy kanavalta omana videonaan ja mä laitan linkin tämän videon kuvauskenttään. Siinä selviää esimerkiksi se, mitä kieltoa Peltsi uhmasi, jotta sai ensimmäisen kymppihaukensa. Hiljasta on. Tuo iänikuinen moottorisaha on ainoa ääni, mikä täällä saaristossa kuuluu joka syksy. Vieläkö meillä on uskoa tekemistä? Kyllähän täällä tietysti niitä kaloja on, mutta jos ei ne pure, niin se on vähän vaikea sitten niitä pakottaa. Joo, nyt tosiaan tultiin tän lahden yli tänne niin kuin tavallaan kauimmaiseen pohjukkaan ja aika paljon heinää ja lumpeikkoa tässä, mutta ei täällä kaloja seassa tunnu. Ainakaan syövää kalaa. Niin, ei kyllä mitään näy. Ja aivan liikaa vaatetta päällä. 2 kiloa vähintään laihdutaan tämän päivän aikana. Ja sitten saadaan jännetupin tulee toiseen ranteeseen. Ja Rakkaudesta laji. Flunssa vielä päällä. Ei vainiskaan. Mukavahan tää on, mutta ei nyt ota. Ei helpolla. Ei helpolla tänään. Tosin mun niin perhokalastus haukiperkalushistoriassa tämähän on ollut ihan onnistunut päivää. Niin, eikö se tavoite ollut, että paras. yksi kala? Niin. Mutta ainahan se on sen ison perään jotenkin sitä ollaan. Että semmoinen yksi vauraampi yksilö kun näyttäytyisi, niin olisi kyllä sympaattinen juttu. Kyllä siinä kaloja on. Kato. Joo, jota joku jahtaa. Näitkö sä? En, mut kuulin. Hirveä lotinas. Se yksi voi muuttaa sen koko päivän. On kyllä kaunista. Kyllähän tää niinku lepposaa on. Varmaan koko syksyn huonoin kalastus. Joo, semmonen päivä sattui, ettei hauet ihan syliin hypi kuitenkaan. Nyt nyppäset sen 1 5 hauen tosta, niin sittenhän tää on ihan alright. Tosta nappaa, missä on toi seuraava kivi ja noi tommoset vihreät heinät. Siitä se 5 kilon, siitä se tulee. Viimeinen etsikkoaika. Se on nyt viimeinen etsikkoaika nyt sitten. Ei se joka kerta voi tulla. Täytyy sanoa, että vakaa maa jalkojen alla tuntuu ihan mukavalta sen jälkeen, kun on kelloskellut tuolla koko
koko päivän, vaikka kelloskelikin oli ihan mukava. Joo, siis mukavaa se on, mutta kyllä se tasapainoaisti vaikuttaa sillä tavalla, että vielä vähän huojuu, vaikkei nyt paha myräkkä ollutkaan. Sitä metristä ei löydetty, mutta mun tavoite ainakin täyttyi, eli mä pääsin niin kuin ensimmäistä kertaa ottamaan kontaktia perholla haukeen. No, mutta tämä on juurikin se kalastuksen tärkein olemus minusta, että se saalis ei ole ainoa. Se on toki tärkeä, mutta pitää olla jotain muutakin. Muutenhan olisi aika usein pettynyt, koska tämä on ihan normaalia. Näin se on. Normaalia, että välillä niitä ei tule. Ja tänään kyllä toi keli ei ollut meidän puolella, vaikka se niin kuin muuten hieno olikin. Kyllä. Mutta mukava päivä vesillä. Joo. Iso kiitos, että lähdit mukaan. Noniin, upeaa. Kiitos videon katsomisesta ja muistutus samalla jakson arvonnasta ja väline- ja varustevinkkeistä, jotka löytyy osoitteesta vapaalajalalla.fi/villi ja vapaa. Myös Vapaalla-jalalla verkkokaupan puolella kannattaa pyörähtää, jos etsit kalastus- tai erähenkisiä joululahjaideoita, ja siellä on tosiaan nyt myös Ale-paketteja nopeimmille. Samoin siellä on ostettavissa nyt myös Vapaalla-jalalla jäsenyys ensi vuodelle. Ja kaupan tuottohan käytetään tämän kanavan sisällön tuottoon. Iso kiitos!